Saumerin uintikilpailu alkaa nyt. Morjesta ja hyvää kevättä hei Eumerilta. Täällä on Eumerin omat miseliinimiehet lähdössä vallottaa heikkoja jäitä. Me ollaan hei testaamassa tämmösiä Ursuitin uusia jumppapukuja, eli henkiinjäämispukuja. Ja Jaakko on, heikolle jäille. Jaakko on ajatellut, että uudet asiakkaat pääsee testaamaan, miltä tuntuu elämä kylmässä vedessä, mutta isännät ensi. Katsotaan, kuinka meidän käy. Mennään katsomaan. Milloin räsähtää? Tuntua Jaakon veteenmeno. Jahas! Äijä niinku miselin hukka. Katsotaan, kuinka pitkälle heikot jäät kantaa. Oho! Pakko todeta, että heikoilla jäillä oleminen ei ole koskaan ollut näin mukavaa. Oho. Tässä voi harjoitella. Harjoitellaan naskaleiden kautta. Se nousi niinko kevyt hylje. Niin. Mut suomalainen mitään naskaleita kaipaa. Anna naskalit. Et sä päässytkään ilman naskaleita. Eumerin uintikilpailu alkaa nyt. Merkiltä takas! Pakko ottaa pikkasen happea, kun kaverilla on niin kova kunto! Eihän tommosen majavan peräs pysy kukaan! Lähes tyyli puhdas. Heitä naru. Aha. Ja ylös. No. Ei täällä ainakaan kylmää. Ei kylmä tuu. Hei! Ursuitin pelastuspuku.